Videonotto part 564. Tää on oikeesti vaikeeta, mutta kyllä tästä selvitään. Mä oon siis Mirva ja yksi kilpailun vetäjistä. Elikkä mähän siis aloitin tän videon tekemisen jo eilen, mut ehkä mä saan sen tänään valmiiksi. Mut siis mä vaan tulin sanoa teille, että muistattehan, että huomenna on viimeinen päivä hakea kilpailu. Kysymyksiä on tullut paljon siitä, että onko mä tarpeeksi pin-up, voinko mä hakea, jos mä en oo ihan niin pin-up. Mutta siis kysehän ei ole pelkästään pin-up-kilpailusta, joten jos sulla on asennetta, hae. Ja sen lisäksi, että sulla on oikea asenne, niin sulla pitää olla myös kyky heittäytyä. Eli sen takia tänä vuonna on lisätty mukaan myös toi vlogi, jotenka joudutte antamaan itsestänne kaiken. Ja mehän ollaan siis Veerankaa teidän apuna koko matkan. Te ette tule olemaan yksin. Jotenka me autetaan teitä kyllä siinä. Elikkä sekään ei ole syy jättää hakematta. Mäkin oon huono tässä. He käykää ihmeessä Undergroundin nettisivuilla katsomassa niiden matskuja. Elikkä jos sä koet, että sä olet sopiva niihin ja pystyt kantamaan ne ylpeydellä, niin hae mukaan. Ihan mahtavaa päivää kaikille ja mukavaa viikonloppua. Ja tosiaan muistakaa, huomenna on viimeinen päivä. Tärkeä info. Hakemuksia on tullut paljon, mutta vielä mahtuu mukaan.